Luen Jumalan sanaa Danielin kirjan toisesta luusta. Daniel puhui kuninkaalle. Sinä katselit kuningas ja edessäsi oli suuri kuva patsas. Patsas oli korkea ja sen loisto oli suunnaton. Se oli sinun edessäsi ja sen muoto oli kauhistava. Se patsas oli tällainen. Pää puhdasta kultaa, rinta ja käsivarret hopeaa, vatsa ja reidet pronssia, sääret rautaa, jalat osaksi rautaa, osaksi savea. Sitä katsellessasi lähti käden koskematta vierimään kivi. Se osui patsaan jalkoihin, jotka olivat rautaa ja savea, ja murskasi ne. Niin murtuivat yhtä lailla rauta, savi, pronssi, hopea ja kulta, ja niistä tuli kuin ruumenia kesäiselle puimatantereella. Ja tuuli kantoi ne pois, eikä niitä löytynyt mistään. Ja kivestä, joka oli osunut patsaaseen, tuli suuri vuori, ja se täytti koko maailman. Tämä oli uni, ja nyt kerromme kuninkaalle sen selityksen. Sinulle, kuningas, kuninkaiden kuningas, on taivaan Jumala antanut valtakunnan, vallan, voiman ja kunnian. Hän on myös antanut kaikkialla valtaasi ihmiset, maan eläimet ja taivaan linnut, ja tehnyt sinut niiden herraksi. Sinä olet kultainen pää. Mutta sinun jälkeesi nousee toinen valtakunta, vähäisempi kuin sinun, ja sitten kolmas valtakunta, pronssinen, joka on hallitseva koko maailmaa. Vielä on tuleva neljäs valtakunta, luja kuin rauta, ja niin kuin rauta murskaa ja särkee kaiken, ja niin kuin rauta rikkoo, niin se on murskaava ja rikkova kaikki muut. Se, että näit jalkojen ja varpaiden olevan osaksi ruukkusavea ja osaksi rautaa, tarkoittaa, että tämä valtakunta on oleva jakautunut, mutta siinä on raudan lujuutta, niin kuin näit rautaa olevan ruukkusaven seassa. Noiden kuninkaiden aikana on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu, eikä sitä valtakuntaa anneta toiselle kansalle. Se murskaa lopullisesti kaikki nuo valtakunnat, ja se pysyy ikuisesti. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Tämän päivän tekstissä ollaan Babyloniassa, eli nykyisen Irakin sydänmailla, noin 500-600 vuotta ennen Kristusta. Babylonia oli noussut mahtavaksi suurvallaksi, ja kansat sen ympärillä olivat laonneet sen vallan alle. Myös piskuinen Jumalan kansa, Israel, oli joutunut historian sotien pyörteissä sitten noiden käänteiden keskelle ja niin kuin lastuna laineella. Ja Juudan väestö marssitettiin noin 1000 kilometrin päähän Babyloniaan. Se on pitkä reissu. Jos mietit sen vaikka niin, että joku päivä sun ovikello soisi ja sitten sut käskettäisiin lähteä kälppimään, patikoimaan 1000 kilometrin päähän vaikkapa Moskovaan ilman, että tiedät, mitä siellä odottaa sinua. Juudasta ja Jerusalemista kärrättiin väkeä Babyloniaan ensimmäisen kerran jo vuonna 605 ennen Kristusta. Ja siinä satsissa vaihtoi maisemaa myös nuori Daniel. Mutta Juudan heimo ei joutunut Babyloniassa sellaisen orjuuteen kuin mitä koko Israelin kansa oli joutunut kokemaan Egyptissä useita vuosisatoja aikaisemmin. Babyloniassa moni koulutettiin esimerkiksi valtakoneiston eri tarpeisiin ja heille opetettiin kieltä ja kirjallisuutta. Myös Daniel ja hänen kolme ystäväänsä saivat Babyloniassa tällaisen huippukoulutuksen. Se tuntuu vähän jännältä, että ensin soltut tulevat hakemaan, pakottamaan sinut matkalle ja sitten huomaat päätyneesi johonkin huippukoulutuslaitokseen, sen aikaiseen Oxfordiin tai Harvardiin ja sitten sulle sanotaan, että nyt kuule opiskelet. Raamattu kertoo, että Jumala antoi näille neljälle kundille taitoa ja kykyä kaiken opin ja viisauden ymmärtämiseen. He olivat siinä niin ylivertaisia, että kuningas Nebukadnessar otti heidät palvelukseensa, ja he saivat sitten aikanaan
korkean viran tai korkeat virat. Tämän päivän Raamatun teksti on pätkäisty semmoisesta isommasta kertomuksesta, jossa kuningas Nebukadnessar näki erikoisen unen. Ja hän halusi tietää, että mitä se uni merkitsee. Hän kutsui luokseen enteiden selittäjät, loitsupapit, noidat ja kaldealaiset viisaat. Eli siinä hänen valitsemassaan aloituskokoonpanossa oli jos jonkinlaista poppamiestä, niin kuin rajatiedon messuilla. Nebukadnessar vaati heitä tekemään sellaisen ihmeen, että heidän pitäisi ensin osata kertoa se, että mitä tai minkälaista unta Nebukadnessar on nähnyt. Hän sanoi kylmäävästi, että jos ette kerro itse minulle unta ja sen selitystä, teidän jäsenenne hakataan irti ja talonne revitään soraläjäksi. Ei ole mukavaa, jos pomo käyttäytyy tuolla tavoin. Myös Daniel ja hänen ystävänsä joutuivat kuoleman vaaraan. Mutta Daniel pyysi kuningasta antamaan aikaa, jotta hän voisi selittää unen. Mitä sinä teet silloin, jos olosuhteet tai ihmissuhteet tai asiat duunissa menevät solmuun ja alkaa stressata? Haetko lepoa ja yhteyttä omaan sisimpääsi esimerkiksi joogasta tai mindfulnessista? Yritätkö löytää sisältäsi jonkin sellaisen salatun levelin, josta löytäisit rauhaa ja vastauksia? Vai haetko vastauksia ennustajilta ja horoskoopeista tai voimaa jostain taikauskosta? Nämä kaikki ovat tyhjiä voimanlähteitä ja jättävät sinut heitteille. Ei niissä ole totuutta eikä uutta elämää luovaa voimaa. No mitä teki Daniel? Daniel tiesi, että Jumala on ainoa, joka voi auttaa. Ja siksi hän pyysi ensimmäisenä kolmelta ystävältään esirukousta. Onko sinulla tapana pyytää ensimmäisenä esirukousta? Onko sinulla ihmisiä, joita voit pyytää rukoilemaan puolestasi? Toivoisitko, että joku rukoilisi sinun puolestasi? Jumala kuuli rukoukset ja antoi Danielille tiedon Nebukadnessarin unesta ja sitten kyvyn selittää sen. Kun Daniel meni tuon pelottavan valloittajakuninkaan luokse, hän ei esiintynyt sammutetuin lyhdyin niin, että olisi piilotellut uskoaan. Daniel ei myöskään yrittänyt saada sitä Jumalalle kuuluvaa kunniaa itselleen, vaan hän tunnusti jo heti aluksi nöyrästi sen, että taivaassa on Jumala, joka paljastaa salaisuudet, ja nyt hän kertoo kuningas Nebukadnessarille, mitä tulevina aikoina on tapahtuva. Daniel osasi kertoa, että kuningas oli nähnyt unessaan korkean patsaan, jonka pää oli puhdasta kultaa, rinta ja käsivarret hopeaa, vatsa ja reidet pronssia, kulta, hopea, pronssi, sääret rautaa ja jalat ja varpaat osaksi rautaa, osaksi savea, mutta tuohon patsaaseen osui kivi, joka tuhosi sen.
koska Daniel pystyi ihmeellisesti kertomaan tuon kaiken oikein, niin Nebukadnessar varmasti kuunteli herkillä korvilla sitten sitä, että miten Daniel selittäisi tuon unen. Daniel sai siis Jumalalta myös viisauden selittää unen merkityksen. Unessa nähdyn patsaan eri osat kuvasivat valtakuntia, jotka nousisivat valta-asemaan toinen toisensa perään. Daniel sanoi, että Nebukadnessar on tuon patsaan kultainen pää. Eli kulta tarkoitti siis Babyloniaa. Historian seuraavat vaiheet tulivat sitten osoittamaan, että patsaan hopeinen rinta ja käsivarret olivat Media-Persia, joka kukisti Babylonian ja nousi uudeksi suurvallaksi. Pronssinen vatsa ja reidet olivat Kreikka, joka jyräsi makedonialaisen Aleksanteri Suuren johdolla puolestaan persialaisten yli, aina tuonne Intian reunamille saakka. Ja lopulta valtaan asettuivat rautaiset sääret, Rooman valtakunta, joka murskasi ja rikkoi vihollisensa lujan raudan tavoin. Mutta noiden rautaisten säärten jatkona on sellainen jännä erityispiirre, että jalat ja varpaat ovat osaksi rautaa ja osaksi ruukkusavea. Daniel sanoi, että tuo valtakunta on oleva jakautunut ja että se on osittain luja ja osittain hauras. Siinä valtakunnat liittyvät toisiinsa aviositeen, mutta eivät yhdisty, niin kuin ei rautakaan yhdisty saveen. Näin siis Daniel. Jotkut katsovat sen tarkoittavan vielä Roomaa ja jotkut Rooman jälkeistä Eurooppaa tai länsimaita, jotka on hajanaisia, mutta kuitenkin kovia. Mutta Nebukadnessarin uni päättyi siihen, että vuoresta lähti vierimään käden koskematta kivi, joka murskasi patsaan. Ja tuuli kantoi pois raudan, saven, pronssin, hopean ja kullan, eikä niitä löytynyt mistään. Ja siitä kivestä, joka oli osunut patsaaseen, tuli suuri vuori, ja se täytti koko maailman. Daniel sanoi Nebukadnessarille, että noiden kuninkaiden aikana on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu, eikä sitä valtakuntaa anneta toiselle kansalle. Se murskaa lopullisesti kaikki nuo valtakunnat ja se pysyy ikuisesti. Tämän maailman valtahimmelit ja hallintohäkkyrät palvelevat siis aikansa. Mutta armon valtakunta on perustettu sellaisen kuninkaan varaan, joka ei koskaan, ei milloinkaan menetä valtaansa. Jeesus puhui itsestään kulmakivenä ja sanoi ylipapeille ja fariseuksille, että joka tähän kiveen kaatuu, se ruhjoutuu. Ja jonka päälle tämä kivi kaatuu, sen se murskaa. Kun Jumalan valtakunta tuli tähän maailmaan Kristuksessa, hetken aikaa vaikutti pikemminkin siltä, että Rooman valtakunta olisi tuhonnut maailmankaikkeuden valtiaan ristille. Mutta edes kuolema ei pystynyt pitämään Kristusta vallassaan. Jumalan valtakunnan peruskivi on laskettu Golgatalla. Ja joka Jeesukseen uskoo
ja Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen kastetaan, hän pelastuu. Vaikka etsit voimaa ja ratkaisuja moniin ongelmiisi vääristä lähteistä ja usein väärin keinoin, niin saat uskoa kaikki syntisi anteeksi tässä ja nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Eikö se ole jännä juttu, että kertomus Danielista ilahduttaa vieläkin, vaikka tässä välissä on vettä virrannut Vantaanjoessa jo yli 2500 vuotta. Eikä me olla edes tavattu häntä. Daniel ja kumppanit pärjäsivät erinomaisesti, vaikka he olivat muukalaisia vieraassa ympäristössä ja kulttuurissa. Ja vaikka he tunnustivat vihamielisessä ympäristössä avoimesti uskovansa Jumalaan. Danielin elinaikana hallitsijat vaihtuivat ja jopa valtakuntakin vaihtui. Mutta aina vain nuo pakana hallitsijat pitivät Danielia luotettavana, rehellisenä, uskollisena ja viisaana neuvonantajana. Vaikka Jumala ilmoitti sen, että nuo valtakunnat tulisivat tuhoutumaan, Jumala itse kuitenkin asetti Danielin rakentamaan koko elämänsä ajan niitä valtakuntia. Jos Jeesuksen ammatti rakennusmiehenä oli oodi duunareille ja kädenä, tai siis käsillä tehtävälle työlle tässä katoavassa maailmassa, niin olkoon kertomus Danielista sitten oodi vaikkapa hyville virkamiehille, valkokaulustyöntekijöille ja johtajille. Tekemällä työsi hyvin palvelet Jumalaa ja hänen taivaallista valtakuntaansa, joka kestää ikuisesti. Ja Jumalan valtakunnan menestys on yhteinen ilo, eikä toisen menestys ole toiselta pois. Otetaan siksi Danielista mallia nyt alkavalle viikolle, ainakin kolmessa asiassa. Ensinnäkin Jumalan sanan lukemisessa, toiseksi rukouselämässä ja kolmanneksi siinä, että toisten hyvä kohteleminen luo tai tuo kunniaa Jumalan nimelle. Raamattu mainitsee Danielista, että hän tutki kirjoituksia, eli luki Jumalan sanaa. Ensimmäisen psalmin mukaan Jumalan sanaa päivin ja öin lukeva ihminen on kuin vetten äärelle istutettu puu, joka antaa hedelmän ajallaan ja joka menestyy kaikissa toimissaan. Jos siis haluat investoida elämässäsi sellaiseen, mikä tuo todellista ja kestävää menestystä Jumalan silmissä, niin aloita se tutkimalla Jumalan sanaa säännöllisesti joka päivä. Ja otetaan toiseksi mallia Danielin rukouselämästä. Daniel siis pyysi ystäviltään esirukousta, mutta hän oli itsekin ahkera rukoilija. Hänellä oli tapana rukoilla ja kiittää Jumalaa 3 kertaa päivässä. Eikä häntä estänyt rukoilemasta edes se, että sitä koitettiin rajoittaa määräyksellä. Sinä ja minä olemme helposti niin kiireisiä ihmisiä, että tuntuu, että
ei sitä päivässä ole aikaa antaa Jumalalle. Mutta ei se Jumalan kanssa vietetty aika mene koskaan hukkaan. Itse asiassa se on niin, että ilman Jumalan siunausta meidän ponnistelumme menevät hukkaan. Ilman minua te ette saa aikaan mitään, sanoo Jeesus. Olisiko siis myös sinulle hyväksi ja sinun toimillesi hyväksi, että alkaisitte vaikkapa perheessänne rukoilla säännöllisesti yhdessä, tai että perustat tai liityt johonkin raamattu- tai rukouspiiriin? Kolmas asia, jossa Danielista ja hänen kumppaneistaan kannattaa ottaa mallia, on, että he eivät pelanneet likaista valtapeliä, vaikka ympärillä vilisi selkään puukottajia. Nuo kateelliset juonittelivat esimerkiksi Danielin päämenoksi sellaisen operaation, että kuningas joutui vastentahtoisesti heittämään Danielin leijonien luolaan. Ja nyt ei leijonien luolalla tarkoiteta sitä televisio-ohjelmaa, missä pitää hankkia rahoitusta omalle business-idealle. Daniel ei toiminut toisia kohtaan ilkeästi, ylimielisesti, sättivästi tai piikittelevästi, eikä sahannut toisten oksaa. Ei hänen tarvinnut. Ei myöskään sinun eikä minun tarvitse. Usein sitä turvautuu jonkinlaiseen vehkeilyyn tai huonoon käytökseen saadakseen omat tahtonsa eteenpäin. Mutta eivät ne oikeasti edistä Jumalan suunnitelmien toteutumista millään tavalla. Tuokoon siis sinun ja minun hyvä käytös kunniaa Jumalan nimelle siellä, missä ikinä me liikumme ja toimimme. Rukoillaan. Pyhä Jumala, olkoon sinun nimesi kiitetty ajasta aikaan, sillä yksin sinun on viisaus ja voima. Sinä annat muuttua aikojen ja hetkien. Sinä suistat kuninkaat vallasta ja nostat kuninkaat valtaan. Annat viisaille viisauden ja ymmärtäväisille tiedon. Sinä paljastat syvimmät salat. Tiedät sen, minkä pimeys peittää. Sinun luonasi asuu valo. Sinua me kiitämme ja ylistämme, sillä sinä annat meille viisautta ja voimaa. Kiitos siitä, että Kristuksen veressä me saamme ikuisen valtakunnan, joka ei koskaan katoa. Jeesuksen nimessä. Amen. Nousemme nyt yhdessä tunnustamaan yhteiseen uskomme.